147 Manninen Jorma, Manninen Anu, Helsinki. 140 Peltola Esa, Roininen Eija, Tampere. 144 Huovinen Suke, Torkkeli Irmeli, I ja Jyväskylä. 141 Laakkonen Heikki, Laakkonen Pirkko, Kuopio. 148 Ryynänen Otto, Ryynänen Eija, Kontiolahti. 142 Antikainen Tapani, Tikleen Ritva, Kuopio. 143 Loponen Markku, Palsa Raija, Oulu. 146 Muttilainen Vesa, Fritz Muttilainen Kristina, Helsinki. 145 Nyström Lasse, Vellimari, Pilkanmaa ja Mäntsää. 9 paria. Kaikki parit parketilla. Teille myös onnea ja peukkuja. Satsaa teidän finaalin eka biisi. Olkaa hyvä. Sillä halua joutua en sana harkkaan enkä leikkiä toisien rakkailla. Mutta sinut kun näin, niille sijoille jäin. Homman nimi on Laaki ja Vainaa. Olen toisensa kai, hän sua seuraa kun hoi. Mutta moisen mä anna en painaa. Tänä iltana irti on kappari laiva. Ja me tanssitaan kannella. Tänään armoa täällä ei pyydetä keltään eikä toisille annella. Tätä iltana irti on kappari laiva. Nyt ei pelailla napeilla. Tänään täysillä purjella seilaan. Onnen väylillä kapeilla. Minä suoraan sun pöytäsi reittiini raivaan. Istun kirkkaasti kiinni sun kylkeesi. Sinut mukani tempaisen kappari laivaan. Perään katsomaan jäässä sun hylkeesi. Sitä välitä en, olet sen arvoinen. Tänään valmis on ottamaan riskin. Korvas uskotan vain vanhan ryövärilain. Minä tulin ja näin ja näiskin. Tänä iltana irti on kappari laiva. Ja me tanssitaan kannella. Tänään armoa täällä ei pyydetä keltään eikä toisille annella. Tänä iltana irti on kappari laiva. Nyt ei pelailla napeilla. Tänään täysillä purjella seilaan. Onnen väylillä kapeilla. Kiitos. Teidän finaalin biisi. Olkaapas hyvä.
Siellä on hiilekotit päälle, kun mä loppuun. Tuossa on sellainen piste. Tuossa vaan tuossa häviää saattaa hiilekotit päälle. Kiitos. Katsotaan, mitä sanoo meidän paneelimme valmistaja. Wow. Hyvä. Kiitos teille, seniorit.